Tunnistautumisella tarkoitetaan sitä, että ostaessasi lottoa, muita kuponkipelejä tai raaputusarpoja myyntipaikasta, osoitat veikkauskortilla tai muulla tunnistautumisvälineellä olevasi veikkauksen rekisteröitynyt asiakas. Muita tunnistautumisvälineitä ovat henkilökortti, ajokortti, kelakortti tai veikkaussovelluksen mobiilikortti. Jotta voit tunnistautua pelatessasi, edellyttää se ensin rekisteröitymistä veikkauksen asiakkaaksi. Rekisteröitymisen voit tehdä helposti osoitteessa veikkaus.fi/liity tai henkilökuntamme avustuksella veikkauksen omissa pelisaleissa. Kun pelaat tunnistautuneena, pysyt kartalla pelihistoriastasi. Yksi tunnistautumisen etu kuponkipeleissä on ehdottomasti se, että saat voitot talteen peli- tai pankkitilillesi, vaikka voitto tosite olisi hukassa tai joutunut vaikka housujen taskussa pesukoneeseen. Lisätietoa tunnistautuvasta pelaamisesta saat pelimyyjältäsi tai osoitteesta veikkaus.fi/tunnistautuminen. Veikkauksen asiakaspalvelu auttaa kaikissa rekisteröitymiseen ja tunnistautumiseen liittyvissä asioissa.